Ensinnäkin me saadaan mun mielestä hyvä joukko jälkeelle, että Pohjois-Amerikassa tuodaan muutama pelaaja, Eli Toivonen ja Mika Hakkarainen tuodaan näytille vielä tähän näin. Puljujärvi ei lainetta, vielä heillä on ollut niin paljon tekemistä, niin heitä ei otettu mukaan ja sitten on vielä CHL:ssä pelaa osa pelaajista, mutta ennen mä näkisin kyllä, että meillä on nyt hyvä joukkue kasassa ja kova taistelu kisapaikoista, että siellä varmasti nähdään, Jenkki tulee parhaalla ryhmällä ja ennen kaikkea niin Venäjä myöskin, me ei ole kohdattu Ivan Linkan jälkeen, on hyvä nähdä miten he on kehittynyt, koska heillä on ollut koko vuoden tämä sama joukkue yhdessä. No minkälaisia erityisiä tavoitteita olette asettaneet tuohon turnaukseen? No totta kai viedään meidän peli eteenpäin, peliä koko ajan, meidän tapoja saada erikoistilanteisiin aloituksiin. Tämmöisiä ja meidän iso kaavaa, miten me halutaan viedä meidän pelaamista. Mutta totta kai, kun Suomen joukkue menee, niin me halutaan menestyä myös. Se on ihan ehdoton juttu. No entä tämän turnauksen jälkeen, miten matka jatkuu siitä kohti huhtikuuta ja MM-kilpailijaa? No sitten totta kai tarkkaillaan paljon, että meillä on aika paljon muuttuvia osia, riippuen miten joukkueet pärjää playoffeissa. Tarkkaillaan pelaajia, käydään pelaajia luon tapaamassa. Sitten meillä on MM-leiri ykkönen Kisakalliossa ja sitten meidän leiritys oikeastaan itse pääleiri, niin me lähdetään hyvissä ajoin Pohjois-Amerikkaan, Jenkkeihin ja siellä leiriä 14 päivä starttaa Kisakalliossa.